Tervetuloa Mattilan marjatilalle Huittisiin. Ollaan täällä Karhiniemen kylässä, tai kylällä, niin kuin meille päin sanotaan. Ja me tuotetaan tuore mansikkaa, vadelmaa, varhaisperunaa pääasiallisesti. Vähän on herukoita lisäksi. Sitten myös tehdään pakastemarjoja. Meitä löytyy Satakunnan ainoa viinitila ja myös alkoholittomia jatkojalosteita vaativaan makuun. Paljon ollaan panostettu mansikassa, joka on meidän päätuotteemme, varhaisviljelyyn. Ja niin kuin taustallakin on, niin täällä on noin 3 viikkoa sitten istutettu flyerin taimet, jossa kukkanuput alkaa olla jo ja mukavasti korkealla.